Kurkku käy. Joo, pitäisi tästä rengashommoa kahtelemaan mennä. Rengashommo. Mutta... Kokkelin tällä Vevorin hydraalipumpun sopi. Paha saa aina hydraalipumpun. Ja Tonille ja Retulle Petteriin, niin onnittelut nyt. Joo, sepä kyllä siinä. Onnea vaan. Tiu. Joo. Katsotaanpas nyt minä tällä. Kokkelin tuota vaihtohommua. Eli tämän Vevorin tämän pump-unitin panen tuohon. Kokkeilla. Ei sitä tiedä ennenkä kokkeilla. Tämä kumituppelo on tuohon piehän, jotta ei paina tuota lokaasuja. Minkäslainen se Skoda? Skoda käy varmaan tuohon. Sehän se. Sepä justi. Katsotaan nyt, mitenkä Vevorin kanssa onnistuu. Yrittää, niin onnistuu. Katso sen rengas järelle ja rengas marketti. Tiu, alan taas tämä renkaan vaihto operaatio. Elektrisiä. Me pitäisi ylittää tuosta käsiin. Tänne taakse mennään tänne pistokkeen. Stöpseli. Aikosta vuotin stöpseli. Se on siellä. This is it. Siinä on rengas. Pitäisikö heitte ihan tämä sarkanuttuun toistaiseksi vielä niin kuumaa hiekkaa. Kas se laulaa helvetti nyt. Hurjaatuu immeisit, kun yksi on hyvällä piällä. Tämä pitää loppua. Kyllä se pelaa loppu. Sano okei, okay, minun sanon, että mä hyvä tuut vielä loppu. Merkit on semmoset ilmassa. Huonosti tässä käy. Ei huomi mitään, mikään. Huonosti kaikki mennä paneleen. Missä kohti se on? Tuossa sinne ihan semmonen rauta on laitettu tuohon. Rauta laitettu siihen, jotta siihen nyt se pitäisi tämä pumppu pannaan.
Nyt kohdan pitäis jakson nostaa, mutta tuntuu mielenkiintoista sitten tuo isän hunta. Muistaakseni siinäkin on tuo 12 voltin pistoke takakuntissa. Kato otta. Porukalla. Niin se pitäis ottu se adapteri tuo. Oikea kolla. Aika helposti auki. No. Tuo on just tiukas, joka on tämä merke. Kokeilenpas vientön vartta. Hyvää päivää kirvesvartta. Tässä se. Tuo vähän tuo adapteri, se jos särkyy, niin sitä on rengas vaihtamatta. On perkele tiukka. Okei. Perkele, se on tiukka. Kene. Ajan on pidiikalla. En katu vielä, on se vielä kulutuspinta, mutta yhden kesän vielä aija. Onko tiellä mitään erikoita? Eipä tiellä mitään erikoita. Kaikki on kummus. Enemmälti osia on irti. Näillä teillä on nuo huonot, kun huonot on niin kuin on hirmu huono etenkin tuo luostarin tie, mutta paukutusta ajo. Ei ihme, että autosta mennään alusta osi. Tarpeeksi ihmetä, että mikä tässä ei ole autojen huonoutta, vaan tien huonoutta se on. Huonouttahan se nyt tiedän sen, että tien huonoutta. Käsi ennen niitä vähän.
käsi rakuu. Eikä siihenkään mikään ihme alista mennä aatosta. Aatosta alustan osia mennä. Ei ole ihmessä. Ei ole ihmessä. Ei ole ihmessä. Ei ole ihmessä. Tämä adapteri jos särkyy, mistä on kusäessä sitten. Sitten tuo panna jo kiinni. No. Tää nyt melkein tuolle puolelle, tässä puhuttu minulle, että on tuo seuraava etupuolella on tuossa pielimmäisenä. Sano nämä siirte tuolle. Nostopaikka pasto. Onko nähtykö nämä miten helposti? Mitenkä tämä pekkele? Mäpäs tuo tuohon naksaatettaan se täällä Nakskovin katua. Perkele! Nämähän on nuljakin. Se vinnan tuo.
Vastaatko sä miten? Aika vimmaa. Et nyt minne käsitellä. Onhan se. Tälläkään ei mitään ihmeellistä. No pari kuukautta sitten sillä huollossa kahtovat ehkä. Sitten sen jälkeen jonkun 1000 kilometriä ajaa. Eipä sinä mene. Onpa sillä tuota... Siihen sinun pitäisi sopii. Helpompi aika, kun sinua hakenut siihen. No ei se nyt siihen. Mikä se nyt on? Pari tahnoa syö noin laittamalla. Ei oo. No tervoa mulla olis kyllä. No. Nyt ilman tervoa. Huija.
Siis kahti se on tässä takana, se on tuo. Tuossa. Siinä on semmonen paksu. Punkit auki, yllättävän tiukka. On tästä pulttipyssyltä mä huollossa taittu. Viimeis auki. Se on tätä. Joo. Kasalla väärään suuntaan. Mies on paskalla. Ei kyllä. Tuo yksi ei kyllä. Perkele tiukas. Hienu. Lähti siis. Vielä yksi on tuo ruumamutti. Miau. Tarkisti palat huollossa ja tätä jarrut puhistoi sinne. Tämä on tarkistushuolto. Eipä tässä ihmeempiä ole. Sen kummempia pitää saada. Ei kiitellä, ei missään nimessä eipä. Tää edestä eipiet mennä tekemään. Rengas ruvehti. Mitä päivänä vaihto isän aattoon sitten leikkuun. No. Mikä?
mikäs tällä nyt värkillä? Tänähän marssin. Selvä. Viimeinen vielä. Viimeinen viileä lauantai. Vielä yksi. Tuossa on se. Siinä se. Nyt. Eikö tämä? Tuohan se on tuo lukkopultti se. Mitenkä tiukas? Tällä on perkele, kun minä kirpeät. No, mikä sulla nyt on? Nyt se jo turpas, että ei mene enää tämä. No nyt, kaavahan tämä näkyy kuin 3 viikkoa. No. Minna se mennä. Tässä nyt siinä pissyy hetki. Sen sekunnin mä otan pysyessä. Renkaissahan pitäisi aina paremmat renkaat taakse. Vai että jos perään ottaa viiäkseen, niin sitä on metäs. Tuossa nyt taras. Puu on vielä tuo. Tää kiinni tuohon, eikö se? Yleinen männä. Pikkuhiljaa.
perkele, kun tää vielä. Isän auton kimppu. Mä oon kätevä peli tällä. Erinäisin tein. Tässä on se ilmapumppukin. Mitenkäs se pystyy. Tällä on kyllä hankala. Se kierrettävä. Ei tällä on vaan huono on kahtoa noita ilmoja. No, minä katson tuolla omalla värkillä. Jees, boksu.